Want to speak real Finnish from your first lesson? Sign up for your free lifetime account at FinnishPod101.com. In this video, you'll learn 20 of the most common words and phrases in Finnish. Hi everybody, my name is Päivi. Welcome to the 800 Core Finnish Words and Phrases video series. This series will teach you the 800 most common words and phrases in Finnish. But there's a twist. With each new lesson in this series, we'll include the previous lessons at the end. So after you've learned the new words and phrases, stick around and review what you've learned in previous lessons. Reviewing is one of the most important parts of learning a language. You can also get the full list right now at FinnishPod101.com. Click the link in the description to access more example sentences, create your own flashcard deck, and finally, master Finnish. Okay, let's get started. First is kello, watch, kello, kello, watch. Kelloni on minuutin edellä. My watch is 1 minute fast. Kelloni on minuutin edellä. Silmälasit. Glasses. Silmälasit. Silmälasit. Glasses. Miten valitsit nuo kauniit silmälasit? How did you choose those beautiful pair of glasses? Miten valitsit nuo kauniit silmälasit? Takki. Jacket. Takki. Takki. Jacket. Tuo takki näyttää hyvältä ylläsi. That jacket looks nice on you. Tuo takki näyttää hyvältä ylläsi. Vastaanottaa. Receive. Vastaanottaa. Vastaanottaa. Receive. Vastaanotin 2 pakettia. I received 2 parcels. Vastaanotin 2 pakettia. Etsiä. Search. Etsiä. Etsiä. Search. Hän etsi maasta 4 apilaa. She searched the ground for a 4-leaf clover. Hän etsi maasta 4 apilaa. Ottaa. Take. Ottaa. Ottaa. Take. Voinko ottaa täällä valokuvia? Can I take pictures here? Voinko ottaa täällä valokuvia? Heikko. Weak. Heikko. Heikko. Weak. Signaali on heikko. The signal is weak. Signaali on heikko. Vahva.
strong. Vahva. Vahva. Strong. Pysy vahvana. Stay strong. Pysy vahvana. Kylmä. Cold. Kylmä. Kylmä. Cold. On kylmä. It's cold. On kylmä. Kuuma. Hot. Kuuma. Kuuma. Hot. Onko uuni jo kuuma? Is the oven hot already? Onko uuni jo kuuma? Hauska. Funny. Hauska. Hauska. Funny. Tämä kirja on melko hauska. This book is pretty funny. Tämä kirja on melko hauska. Persikka. Peach. Persikka. Persikka. Peach. Tämä persikka on todella iso. This peach is really big. Tämä persikka on todella iso. Appelsiini. Orange. Appelsiini. Appelsiini. Orange. Minä syön appelsiinin joka aamu. I eat an orange every morning. Minä syön appelsiinin joka aamu. Peruna. Potato. Peruna. Peruna. Potato. Perunat täytyy pilkkoa. The potatoes must be chopped. Perunat täytyy pilkkoa. Soijapapu. Soybean. Soijapapu. Soijapapu. Soybean. Soijapavut kasvavat palkojen sisällä. Soybeans grow inside the pods. Soijapavut kasvavat palkojen sisällä. Vihannes. Vegetable. Vihannes. Vihannes. Vegetable. Ostan mieluiten kotimaisia vihanneksia. I prefer to buy domestic vegetables. Ostan mieluiten kotimaisia vihanneksia. Lehmä. Cow. Lehmä.
Lehmä. Cow. Lehmät laiduntavat pellolla. The cows are grazing in the field. Lehmät laiduntavat pellolla. Porsas. Pig. Porsas. Porsas. Pig. Porsaat ovat vaaleanpunaisia. Pigs are pink. Porsaat ovat vaaleanpunaisia. Hevonen. Horse. Hevonen. Hevonen. Horse. Hevonen juoksee pellolla. The horse is running in the field. Hevonen juoksee pellolla. Lumi. Snow. Lumi. Lumi. Snow. Lumi sulaa keväällä. The snow melts in the spring. Lumi sulaa keväällä. Well done! In this lesson, you expanded your vocabulary and learned 20 new useful words. Click the link in the description and sign up for free at finnishpod101.com to get access to the full list of vocabulary you need for daily life conversations. You'll also get example sentences, custom flashcard decks, and more learning resources. See you next time! Hey, hey! Käsi. Hand. Käsi. Käsi. Hand. Lapsi nostaa kättään. The child is raising his hand. Lapsi nostaa kättään. Käsivarsi. Arm. Käsivarsi. Käsivarsi. Arm. Lihaksikas käsivarsi. Muscular arm. Lihaksikas käsivarsi. Jalka. Foot. Jalka. Jalka. Foot. Vasen jalka. Left foot. Vasen jalka. Sääri. Leg. Sääri. Sääri. Leg. Malleilla on pitkät sääret. Models have long legs. Malleilla on pitkät sääret. Sormi. Finger. Sormi. Sormi. Finger. Sormi on painettuna lasia vasten. The finger is pressed against the glass.
sormi on painettuna lasia vasten. Selkä. Back. Selkä. Selkä. Back. Satutin selkäni. I hurt my back. Satutin selkäni. Vatsa. Stomach. Vatsa. Vatsa. Stomach. Minulla on vatsa kipeä. I have a stomach ache. Minulla on vatsa kipeä. Rinta. Chest. Rinta. Rinta. Chest. Gorilloilla on leveä rinta. Gorillas have a wide chest. Gorilloilla on leveä rinta. Tammikuu. January. Tammikuu. Tammikuu. January. Täällä on todella kylmä tammikuussa. It's very cold here in January. Täällä on todella kylmä tammikuussa. Helmikuu. February. Helmikuu. Helmikuu. February. Karkausvuoden päivä on helmikuun 29. Leap year day is February 29th. Karkausvuoden päivä on helmikuun 29. Maaliskuu. March. Maaliskuu. Maaliskuu. March. Nyt on huhtikuu, joten edellinen kuukausi oli maaliskuu. It is now April, so last month was March. Nyt on huhtikuu, joten edellinen kuukausi oli maaliskuu. Huhtikuu. April. Huhtikuu. Huhtikuu. April. Huhtikuun sateet tuovat toukokuun kukat. April showers bring May flowers. Huhtikuun sateet tuovat toukokuun kukat. Toukokuu. May. Toukokuu. Toukokuu. May. Toukokuun 31. päivä on kansainvälinen tupakaton päivä. May 31st is World No Smoking Day. Toukokuun 31. päivä on kansainvälinen tupakaton päivä. Kesäkuu. June. Kesäkuu. Kesäkuu. June. Me menemme naimisiin kesäkuussa. We are getting married in June. Me menemme naimisiin kesäkuussa.
heinäkuu. July. Heinäkuu. Heinäkuu. July. Monilla ihmisillä on kesäloma heinäkuussa. Many people have summer holiday in July. Monilla ihmisillä on kesäloma heinäkuussa. Elokuu. August. Elokuu. Elokuu. August. Koulu alkaa elokuussa. School starts in August. Koulu alkaa elokuussa. Syyskuu. September. Syyskuu. Syyskuu. September. Tänään on lauantai, syyskuun 10. Today is Saturday, September 10th. Tänään on lauantai, syyskuun 10. Lokakuu. October. Lokakuu. Lokakuu. October. Halloween on lokakuun 31. päivä. Halloween is on October 31st. Halloween on lokakuun 31. päivä. Marraskuu. November. Marraskuu. Marraskuu. November. Isänpäivä on marraskuussa. Father's Day is in November. Isänpäivä on marraskuussa. Joulukuu. December. Joulukuu. Joulukuu. December. Joulukuussa ihmiset valmistautuvat jouluun. People prepare for Christmas in December. Joulukuussa ihmiset valmistautuvat jouluun. Voida. Can. Voida. Voida. Can. Voin syödä tulista ruokaa. I can eat spicy food. Voin syödä tulista ruokaa. Nolla. Zero. Nolla. Nolla. Zero. Lämpötila putosi 0 asteen alapuolelle. The temperature fell below 0 degrees. Lämpötila putosi 0 asteen alapuolelle. 1. 1. 1. 1. 1. Yhdessä päivässä on 24 tuntia. There are 24 hours in one day. Yhdessä päivässä on 24 tuntia. 2. 2.
Kaksi. Kaksi. Two. Numero kaksi on lempinumeroni. The number two is my favorite number. Numero kaksi on lempinumeroni. Kolme. Three. Kolme. Kolme. Three. Ensimmäinen ryhmä saapui bussilla numero kolme. The first group arrived on bus number three. Ensimmäinen ryhmä saapui bussilla numero kolme. Neljä. Four. Neljä. Neljä. Four. Neljäkaistainen moottoritie. Four-lane motorway. Neljäkaistainen moottoritie. Viisi. Five. Viisi. Viisi. Five. Söin viisi donitsia. I ate five donuts. Söin viisi donitsia. Kuusi. Six. Kuusi. Kuusi. Six. Herään joka aamu kello kuusi. I wake up every morning at 6 o'clock. Herään joka aamu kello kuusi. Seitsemän. Seven. Seitsemän. Seitsemän. Seven. Viikossa on 7 päivää. There are 7 days in every week. Viikossa on 7 päivää. 8. Eight. 8. Kahdeksan. Eight. Kahdeksan lausetta. Eight sentences. Kahdeksan lausetta. Yhdeksän. Nine. Yhdeksän. Yhdeksän. Nine. Numero yhdeksän. Number nine. Numero yhdeksän. Kymmenen. Ten. Kymmenen. Kymmenen. Ten. Hänen vaimonsa on häntä 10 vuotta vanhempi. His wife is older than him by 10 years. Hänen vaimonsa on häntä 10 vuotta vanhempi. Myyjä. Salesman. Myyjä. Myyjä. Salesman. Hän on myyjä.
He is a salesman. Hän on myyjä. Johtaja. Manager. Johtaja. Johtaja. Manager. Osaston johtaja on vastuussa tuotannosta. The department manager is in charge of production. Osaston johtaja on vastuussa tuotannosta. Kokki. Cook. Kokki. Kokki. Cook. Palkkasimme uuden kokin hotellin ravintolaan. We hired a new cook for the hotel restaurant. Palkkasimme uuden kokin hotellin ravintolaan. Insinööri. Engineer. Insinööri. Insinööri. Engineer. Hyvä insinööri osaa piirtää ja rakentaa järjestelmiä. A good engineer can design and build systems. Hyvä insinööri osaa piirtää ja rakentaa järjestelmiä. Ohjelmoija. Programmer. Ohjelmoija. Ohjelmoija. Programmer. Tietokoneohjelmoija. Computer programmer. Tietokoneohjelmoija. Sairaanhoitaja. Nurse. Sairaanhoitaja. Sairaanhoitaja. Nurse. Siskoni on sairaanhoitaja. My sister is a nurse. Siskoni on sairaanhoitaja. Keho. Body. Keho. Keho. Body. Ruoka on kehon polttoainetta. Food is fuel for the body. Ruoka on kehon polttoainetta. Pää. Head. Pää. Pää. Head. Käytä kypärää suojellaksesi päätäsi. Wear a helmet to protect your head. Käytä kypärää suojellaksesi päätäsi. Nauraa. Laugh. Nauraa. Nauraa. Laugh. Vanhukset nauravat. The elderly people are laughing. Vanhukset nauravat. Herkullinen. Delicious. Herkullinen. Herkullinen. Delicious. Tämä keitto on todella herkullista. This soup is really delicious.
Tämä keitto on todella herkullista. Vesi. Water. Vesi. Vesi. Water. Nainen juo vettä. The woman drinks water. Nainen juo vettä. Tee. Tea. Tee. Tee. Tea. Haluaisitko kupin teetä? Would you like a cup of tea? Haluaisitko kupin teetä? Kahvi. Coffee. Kahvi. Kahvi. Coffee. Pidän kahvistani mustana. I like my coffee black. Pidän kahvistani mustana. Olut. Beer. Olut. Olut. Beer. Baarimikko laskee hanaolutta. The bartender is pouring a draft beer. Baarimikko laskee hanaolutta. Viini. Wine. Viini. Viini. Wine. Juot punaviiniä lihan kanssa ja valkoviiniä kalan kanssa. You drink red wine with meat and white wine with fish. Juot punaviiniä lihan kanssa ja valkoviiniä kalan kanssa. Naudanliha. Beef. Naudanliha. Naudanliha. Beef. Tämän illan vaihtoehdot ovat naudanliha tai kana. Tonight's choices are beef or chicken. Tämän illan vaihtoehdot ovat naudanliha tai kana. Kana. Chicken. Kana. Kana. Chicken. Mies leikkaa kanaa. The man is cutting chicken. Mies leikkaa kanaa. Sianliha. Pork. Sianliha. Sianliha. Pork. Sianlihaa ei kannata syödä raakana. It's not good to eat raw pork. Sianlihaa ei kannata syödä raakana. Kala. Fish. Kala. Kala. Fish. Kala on tärkeä ravinnon lähde ihmisille. Fish is an important food source for people. Kala on tärkeä ravinnon lähde ihmisille. Lammas.
lamb. Lammas. Lammas. Lamb. Lampaan kylki. Rack of lamb. Lampaan kylki. Lääkäri. Doctor. Lääkäri. Lääkäri. Doctor. Olen lääkäri. I am a doctor. Olen lääkäri. Poliisi. Police officer. Poliisi. Poliisi. Police officer. Poliisi virkailija kuulustelee ajajaa. The police officer is questioning the driver. Poliisi virkailija kuulustelee ajajaa. Opettaja. Teacher. Opettaja. Opettaja. Teacher. Opettaja luokkahuoneessa. Teacher in a classroom. Opettaja luokkahuoneessa. Työntekijä. Employee. Työntekijä. Työntekijä. Employee. Työntekijät työskentelevät toimistossa. The employees work at the office. Työntekijät työskentelevät toimistossa. Tulla. Come. Tulla. Tulla. Come. Tyttö tuli kohti videokameraa. The girl came towards the video camera. Tyttö tuli kohti videokameraa. Nähdä. See. Nähdä. Nähdä. See. Turistit näkevät auringonlaskun. The tourists see the sunset. Turistit näkevät auringonlaskun. Tehdä. Make. Tehdä. Tehdä. Make. Kokki teki appelsiinimehua. The chef made orange juice. Kokki teki appelsiinimehua. Käyttää. Use. Käyttää. Käyttää. Use. Ohjelmoija käyttää tietokonetta. The programmer uses the computer. Ohjelmoija käyttää tietokonetta. Tänään. Today. Tänään. Tänään.
Today. Tänään kello 6:15. Today at 6:15. Tänään kello 6:15. Eilen. Yesterday. Eilen. Eilen. Yesterday. Otin vapaa päivän eilen. I took a day off yesterday. Otin vapaa päivän eilen. Huomenna. Tomorrow. Huomenna. Huomenna. Tomorrow. Nähdään huomenna. See you tomorrow. Nähdään huomenna. Viikko. Week. Viikko. Viikko. Week. Viikossa on 7 päivää. There are 7 days in a week. Viikossa on 7 päivää. Vuosi. Year. Vuosi. Vuosi. Year. Yksi kalenterivuosi. One calendar year. Yksi kalenterivuosi. Sekunti. Second. Sekunti. Sekunti. Second. Sekunti kellossa on 58 sekuntia jäljellä. There are 58 seconds left on the stopwatch. Sekunti kellossa on 58 sekuntia jäljellä. Minuutti. Minute. Minuutti. Minuutti. Minute. Olen odottanut 70 minuuttia. I've been waiting for 70 minutes. Olen odottanut 70 minuuttia. Tunti. Hour. Tunti. Tunti. Hour. Nukun 8 tuntia joka yö. I sleep for 8 hours every night. Nukun 8 tuntia joka yö. Kello. Clock. Kello. Kello. Clock. Seinäkello roikkuu seinällä. The wall clock is hanging on the wall. Seinäkello roikkuu seinällä. Kello. A clock. Kello. Kello. A clock. Kello on 8. It's 8 o'clock.
Kello on 8. Kalenteri. Calendar. Kalenteri. Kalenteri. Calendar. Merkitsin vuosipäivämme kalenteriin. I marked our anniversary on the calendar. Merkitsin vuosipäivämme kalenteriin. Maanantai. Monday. Maanantai. Maanantai. Monday. Työviikko alkaa maanantaina. The work week starts on Monday. Työviikko alkaa maanantaina. Tiistai. Tuesday. Tiistai. Tiistai. Tuesday. Ensi viikon tiistai. Tuesday next week. Ensi viikon tiistai. Keskiviikko. Wednesday. Keskiviikko. Keskiviikko. Wednesday. Keskiviikkoiltaisin pelaamme pokeria kotonani. Wednesday nights we play poker at my house. Keskiviikkoiltaisin pelaamme pokeria kotonani. Torstai. Thursday. Torstai. Torstai. Thursday. Maanantai, tiistai, keskiviikko, torstai ja perjantai ovat viikonpäiviä. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday and Friday are weekdays. Maanantai, tiistai, keskiviikko, torstai ja perjantai ovat viikonpäiviä. Perjantai. Friday. Perjantai. Perjantai. Friday. Kirjoita perjantain suunnitelmat kalenteriin. Write the plans for Friday on the calendar. Kirjoita perjantain suunnitelmat kalenteriin. Lauantai. Saturday. Lauantai. Lauantai. Saturday. Teen kotitöitä joka lauantai 5 tuntia. I do housework every Saturday for 5 hours. Teen kotitöitä joka lauantai 5 tuntia. Sunnuntai. Sunday. Sunnuntai. Sunnuntai. Sunday. Sunnuntaiaamun aamupala. Sunday morning breakfast. Sunnuntaiaamun aamupala. Tehdä. Do. Tehdä. Tehdä. Do. Minun täytyy tehdä kotitehtäväni. I must do my homework. Minun täytyy tehdä
kotitehtäväni. Mennä. Go. Mennä. Mennä. Go. Menen kouluun bussilla. I go to school by bus. Menen kouluun bussilla. Hey. Hello. Hey. Hey. Hello. Hey, Mari. Hello, Mari. Hey, Mari. Anteeksi. Excuse me. Anteeksi. Anteeksi. Excuse me. Anteeksi. Missä on juna-asema? Excuse me. Where is the train station? Anteeksi. Missä on juna-asema? Olen pahoillani. I'm sorry. Olen pahoillani. Olen pahoillani. I'm sorry. Olen pahoillani. En osaa lukea nimeäsi. I'm sorry. I can't read your name. Olen pahoillani. En osaa lukea nimeäsi. Hyvää yötä. Good night. Hyvää yötä. Hyvää yötä. Good night. Hyvää yötä ja kiitos paljon. Good night and thank you very much. Hyvää yötä ja kiitos paljon. Hauska tutustua. Nice to meet you. Hauska tutustua. Hauska tutustua. Nice to meet you. Hauska tutustua, Mari. Nice to meet you, Mari. Hauska tutustua, Mari. Mitä kuuluu? How are you? Mitä kuuluu? Mitä kuuluu? How are you? Moi, mitä kuuluu? Hi, how are you? Moi, mitä kuuluu? Kyllä. Yes. Kyllä. Kyllä. Yes. Kyllä. 3 kertaa. Yes. 3 times. Kyllä. 3 kertaa. Ei. No. Ei. Ei. No. Ei kahvia, kiitos. No coffee, thanks. Ei kahvia, kiitos. Kiitos. Thank you. Kiitos. Kiitos. Thank you. Kiitos avustasi. Thank you for your help. Kiitos avustasi. Minä olen. I'm. Minä olen. Minä olen. I'm. Minä olen Sara. I'm Sara. Minä olen Sara. Näkemiin. Goodbye. Näkemiin. Näkemiin.
Goodbye. Näkemiin, ystäväni. Goodbye, my friend. Näkemiin, ystäväni. Huono. Bad. Huono. Huono. Bad. Mies on huono. The man is bad. Mies on huono. Hyvä. Good. Hyvä. Hyvä. Good. Vihannekset ovat hyväksi sinulle. Vegetables are good for you. Vihannekset ovat hyväksi sinulle. Nätti. Pretty. Nätti. Nätti. Pretty. Mekkosi on tosi nätti. Your dress is very pretty. Mekkosi on tosi nätti. Ruma. Ugly. Ruma. Ruma. Ugly. Rumasta ankanpoikasesta tuli kaunis joutsen. The ugly duckling became a beautiful swan. Rumasta ankanpoikasesta tuli kaunis joutsen. Helppo. Easy. Helppo. Helppo. Easy. Rai-ruohoa on helppo kasvattaa. It is easy to grow rye grass. Rai-ruohoa on helppo kasvattaa. Vaikea. Difficult. Vaikea. Vaikea. Difficult. Japanin kieli on erittäin vaikeaa. Japanese is very difficult. Japanin kieli on erittäin vaikeaa. Lähellä. Near. Lähellä. Lähellä. Near. Asun lähellä yliopistoa. I live near the university. Asun lähellä yliopistoa. Kaukana. Far. Kaukana. Kaukana. Far. Nainen katsoo jotakin kaukana olevaa. The woman is looking at something far away. Nainen katsoo jotakin kaukana olevaa. Pieni. Small. Pieni. Pieni. Small. Auto on pieni, mutta se on erittäin voimakas. The car is small, but it's very powerful. Auto on pieni, mutta se on erittäin voimakas. Want to speed up your language learning? Take your very first lesson with us. You'll start speaking in minutes and master real conversations. Sign up for your free lifetime account. Just click the link in the description.